Pistä taas tätä autokatokselta. Onko ikinä nähnyt tuota AliExpressissä tai muualla tämmöisiä renkaanvaihtotyökaluja? Kattelu näitä pitkän aikaa siellä ja nyt mä ajattelin, että tilaanpa. Kun tilasin noita maskeja ja muitakin, niin tilasin samalla tällaiset. Eli kaksi rautaa ja tässä toisessa on 3.2 tuossa. Löytyy myös 2.7 ja tässä toisessa on 10 ja 12 milliset avaimet. Niin ajattelin tilata, testata ja kertoa teille, onko näistä mihinkä. Nämä oli vissiin jonkun 17 euroa suurin piirtein hinta. Ajattelin sen takia näitä testata, koska näin painan niin oikeasti mitään. Ne on tosi kevyet. Ja jos nämä toimii, nämä on ehdottomasti mahtavat olla mukana reissussa. Ei tarvitse olla mitään erillisiä hylsyjä tai mitään muutakaan, vaan tällä saisi tehtyä kaikki rengashommat. Ei erillisiä rautoja, ei mitään. Lähdetään koittamaan, toimiiko nämä. Joo, mulla tosiaan lähti jarrupaloista pinnat kokonaan pois, niin nyt pitäisi vaihtaa nuo jarrupalat. Ja samalla vaihdetaan koko kumikin, niin pääsee näitä rautoja koittamaan. 3.2, pitäisi mennä tohon noin. Nyt katsotaan, kestääkö tämä vääntö. Oh, onpa vetänyt tiukkaa. No, ei mitään. Kyllähän se näytti, että auki lähtisi aika näppärästi. Ihan jämäkäoloisesti meni, eikä tämä vääntynyt mihinkään. Joten ainakin ensimmäinen testi on suoritettu ja tilanne näyttää ihan hyvältä. Seuraavaksi sitten koitetaankin noita rautoja ja muita. Jes. Ei muuta kuin nyt mä vaihdan noin jarrupalat ja sen jälkeen mennään tohon hommaan. Tähän mennessä lähti tuo väri heti tuosta kävelee, että ei sinänsä kovin laadukas tuon osalta. Mutta ei se haittaa. Ei se ole tässä tärkeintä, että onko se oranssi vai minkä värinen se on. Joo, kyllä tää täytyy sanoa, että kolmas on tarpeellinen ainakin itellä. Ei, en saanut tätä rengasta ainakaan näillä kahdella pois. Niin tää vaatii niinku on kolmannen tonne, että sen saa tarpeeksi. Että se lähtee muljahtaa yli tosta. Mutta nämä tangot itessä on kestänyt ihan hyvin vääntä. Että siinä ei ole mitään ongelmaa. Että ne kestäisi. Mutta ne on sen verran lyhkäisiä, että ei saa hirveän isoa momenttia siihen. Niin, rengas on aika jäykkä kuitenkin, niin se ei meinaa lähteä sitä mennä. Niin kuin tän näkyy, niin taaskaan ei meinaa. Se lähtee. 3 rautaa, niin elämä helpottuu yllättävästi. Elikkä reissuvarustukseen nämä on kaikki saman kokoisia suurin piirtein, niin silloin se renkaan vaan tämmöseltä heikommaltakin kaverilta onnistuu. Kummi on saatu alle, ei mennytkään taas kuin ihan pirun kauan aikaa. Mutta pääpointti oli, että nämä työkalut on kestänyt ihan ok vääntää ja kääntää. Oli tosi tää Pirelli MT21 nyt niin tiukka, että pahaa teki. Mutta vihdoin viimein se on paikallaan. Ei ainakaan suhise heti
silleen, että kuulisin, että olisin tehnyt sisuriin reijän, niin ei kannata pistää pyörää kiinni ja katsotaan, miten kiristys toimii näillä samalla työkalulla. Hyvät ras. Mut tosiaan Kiinasta 17 euroa tai jotain sellaista ja hyvin toimi. Tällainen video tällä kertaa. Kiitos seurasta ja katsellaan taas seikkailuvideolla seuraavan kerran.